Suru auttaa meitä käsittelemään muutoksia ja menetyksiä, eli se on itse asiassa hyvin tärkeä tunne psykologisesti, mutta sitten sillä on myös tosi vahva eettinen ulottuvuus. Eläineettiseksi suruksi, eli Aaltolan kanssa kutsutaan semmoista surua, joka nousee eläimistä välittämisestä. Kerro mulle Hugosta. Hugo oli semmoinen pieni vehnäterrieripoika, 2013 syntynyt. Kevään lapsi, eli siis maaliskuun 1. päivä oli Hugon syntymäpäivä. Ja sitten Hugo tuli meille toukokuussa, varmaan toukokuun alussa ihan ekoina päivinä. Ja se oli semmoinen hauska letkujalka, niin kuin pennut aina on. Ja että siitä lähtien me oltiin kyllä niin aika tiiviisti yhdessä. Hugo niin täytti päiviä, että aika paljon niin silloin oli sitä, että katsoi niin menojaankin sen mukaan, että pääsee niin ajoissa himaan, että jos ei ketään muuta ollut tai muuta, että se ei hirveästi ollut yksin. Ja niin tykkäsin aina siitä, että minä ainakin olin Hugon kanssa sitten, että jos näyttää siltä, että talo on muuten tyhjä. Sieltä tulee 2 terrieriä. Sä tulisit haistelemaan. Mä huomaan heti. Hugo oli mulle kyllä hyvä ystävä. Että jos ajattelin, että tässäkin me istuttiin monet kerrat just aamulenkillä, tää on hyvä paikka. Kesällä varsinkin, kun aurinko paistaa. Niin on se, siis me oltiin tosi paljon yhdessä. Silloin kun Hugo oli leikattu ja se oli kipeä, niin mä nukuin sen kanssa. Sitten kun mä olin kipeä, niin sitten se nukkui mun kanssa päivät pitkät. Että se tulee niin, että sä oot koko ajan niin tekemisissä. Ja poismeno niin teki sen hiljaisuuden ja sitten oli vähän, tuntui niin todella tyhmältä. Niin ei oikeastaan niin lenkit on vähentynyt paljon siitä, että itsekseen. Niin tuntuu niin tosi tyhmältä lähteä kävelemään itsekseen, kun on niin pitkään kuitenkin koiran kanssa mennyt. Että siinä on niin paljon sellaisia juttuja, että tuntuu että on tyhjyyttä on tosi paljon. Suru osoittaa aina kohti arvoa ja sitä voidaan pitää rakkauden yhtenä ilmentymänä. Eli kun me havaitaan, että joku on surunarvoinen, niin me havaitaan, että hän on myös arvokas ja rakkauden arvoinen. Silloin kun me ei surra, me kiistetään olennon arvo. Ja tästä syystä hyvin ihmiskeskeinen yhteiskunta haluaa olla surematta toisenlaisia eläimiä. Jos me aletaan surra toisenlaisia eläimiä, niin silloin me havahdutaan siihen, että todellakin näillä olennoilla on arvoa sinällänsä. Että heillä on omanlaisensa näkökulma tähän maailmaan, että heillä on hyvin rikas mieli, yksilöllisyys, oma sisäinen todellisuutensa, jotka kaikki tekee näistä olennoista surun arvoisia ja samalla itseisarvoisia olentoja, joita täytyy kohdella paremmin. Surua ja varsinkin eläinsurua on todella tärkeää tutkia, koska suru on valtavan keskeinen moraalitunne. Me usein kaihdetaan vaikeita tunteita nykyyhteiskunnassa. Me halutaan olla onnellisia, saada vain kivoja fiiliksiä ja keskittyä siihen, mikä on mukavaa. Mutta samalla siinä saattaa unohtua se, että myös nämä vaikeammat tunteet on itse asiassa erittäin tärkeitä meidän psyyken kasvulle ja kehitykselle ja varsinkin meidän moraalisen kyvykkyyden kehittymiselle. Ne on semmoinen moraalinen kompassi tai majakka, joka osoittaa, missä kohtaa me ollaan töpeksitty ja mihin suuntaan meidän tulisi liikkua.
surututkimuksessa on semmoinen termi kuin äänioikeudeton suru, Kenneth Dogan alun perin kehittämä. Eli se viittaa suruun, jolle ei jostain syystä anneta ääntä yhteisössä. Eli sitä ei ehkä tunnusteta julkisesti suremisen arvoiseksi suruksi, tai sitten sitä saatetaan vähätellä. Ja tutkimuksessa huomattiin jo monta vuosikymmentä sitten, että kumppanieläinten menettämisen suru oli usein tämmöistä äänioikeudetonta surua. Eli sitä ei otettu todesta tai täysin vakavissaan. Ja tämä äänioikeudeton suru on sitten vielä voimakkaampaa usein ollut yhtäältä villieläinten suhteen ja toisaalta sitten tuotantoeläinten suhteen. Tuotantoeläinten kohdalla on niin vahvoja yhteiskunnallisia ristiriitoja, että se saattaa olla välillä semmoista aika aktiivistakin sen suremisen vastustamista. Eveliina, sä perustit eläinten turvakoti Saparonmäen vuonna 2019. Minkälaista on ollut kohdata ja hoitaa näitä yksilöitä, jotka on pelastunut tuotantotiloilta? Se on ollut hirveän ristiriitasta. Rankinta on ollut varmaan se, että kun esimerkiksi luomukanalasta tuli kanoja ja ne voi ihan hirveän huonosti. Että niillä oli tosi huono höyhenpuku ja ne nokki toisiaan ja söi pakonomaisesti. Mutta sitten on taas niinku iloisia hetkiä on sellaiset, kun eläimet on ensimmäistä kertaa päässyt elämässään ulos. Et on ollut esimerkiksi mahtava nähdä, kun possut on ensimmäistä kertaa saanut kärsänsä laitettua mutaan ja nauttia tuolla mutakylvystä ja juosta ylipäätään ikinä elämässään. Mä oon päättänyt sen, että mä en tukahduta tunteita, kun on kyse rakkaudesta ja kiintymyksestä, koska mun mielestä se tuo niin paljon elämässä ja tietenkin hoidankin silloin eläimiä varmasti paremmin, kun niihin on kiintynyt. Vaikka se sitten aiheuttaakin enemmän surua, kun eläimet kuolee. Saparonmäen työhön kuuluu hirveästi sitä, että me yritetään auttaa myös niitä eläimiä, jotka vielä siellä tuotantotiloilla elää. Ihan kertomalla niistä olosuhteista, mutta myös näyttämällä, että nämä eläimet on yksilöitä ja mahtavia tyyppejä. Mutta mä joudun puhumaan niin kuin tuotantoeläinten olosuhteista esimerkiksi, niin mä olen miettimättä samalla sitä, missä hirvittävissä olosuhteissa ne elää. Tavallaan tunne on eri levelillä kuin mun puheet siinä vaiheessa, koska muuten mä en pysty sitä työtä tekemään, jos mä koko ajan vaan surisin. Minkälaista on surra sellaisia yksilöitä, joita toiset ihmiset pistelee ihan surutta poskeensa? Silloin kun Onni kuoli, niin samana päivänä vielä näin yhtä tuttua, joka sitten tiesi tästä ja kysyi, että miten menee. Ja sitten kerron Onnin kuolemasta ja hän sitten otti osaa ja muuta. Mutta sitten niin 5 minuutin päästä yli kertoi mulle kuitenkin, että on menossa ostamaan jotain mureketta, jauhelihamureketta. Ja sitten se hetken aikaa kertoi ja tajui sille oho anteeksi. Niin, mä niin elän tavallaan niin 2 eri maailmassa. Mä elän niiden elävien eläinten kanssa ja sitten toiset elää sit kuolleiden eläinten kanssa niin ajattelematta sit kuitenkaan, että ne on eläimiä. Seuraavaksi mä kysyn sulta, saanko mä kertoa sulle Onnista? Kyllä sä saat kertoa Onnista. Mä olen kuullut Onnista. Sä oot kertonut siitä aikaisemmin. Kerro vaan. Onni oli alkanut ontua ja oli selvää, että pitää tehdä jotain sen jalalle. Se pitää tarkastaa ja sitä pitää hoitaa. Eveliina kutsui lääkärin sinne. Lääkärin piti totta kai saada Onni rauhoitettua, jotta se pystyy tutkimaan sen jalan. Ja se olikin sitten yllättävän vaikeaa. Näytti siltä, että jonkun pitäisi mennä sinne Onnin karsinaan, jotta tämä onnistuisi, mutta kukaan meistä ei uskaltanut mennä sinne, koska Onni oli tosi hermostunut. Kävi aika hyvin selväksi, että sitä ei pysty hoitaa, koska se eläinlääkäri ei saa edes tutkittua sitä jalkaa.
jotta se olisi voinut tehdä eutanasian Onnille, niin sen olisi pitänyt mennä sinne karsinaan sisään. Ja se ei edelleenkään ollut mikään niin kuin vaihtoehto. Et Onni kuitenkin oli 500-kiloinen ja hänellä oli sellaiset siis tosi isot terävät torahampaat. Evelina soitti paikalle yhden metsästäjän. Lääkäri jäi sinne sisälle metsästäjän kanssa ja me mentiin Evelinan kanssa ulos. Sitten se kuului se laukaus ja me mentiin sinne sisälle. Siellä oli aivan se, mä muistan sen hajun, se niin kuin veren ja ruudin haju, mikä siellä oli. Se oli tosi voimakas. Ja me seistiin siinä Onnin karsinan ääressä ja Onnin ruumiin ääressä ja se oli erikoinen tilanne sillä tavalla, että minä ja varmaan Evelinakin itkettiin siinä ihan hirveästi. Ja sitten siinä on se metsästäjä, joka varmaan niin kuin piti meitä hulluina tai jotain, että eihän se voinut ymmärtää sitä tilannetta. Ja sitten siinä oli se lääkäri ja sen assarit. Ne oli siis tosi empaattisia, mutta se lääkäri kuitenkin ehdotti, että jotta se kuolema varmistetaan, niin olisi ehkä hyvä viiltää kaulavaltimo auki. Mutta sitä ei onneksi tarvinnut tehdä, että hän sitten kokeili, niin se sydän pysähtyi muutenkin. Näissä on aina se, että kun nämä päättyy näin, sun ajatuksessa on, että mä olen nyt se suuri ihminen, joka pystyy hoitamaan kaikki. Ja sitten se niin kun vuorokauden sisällä niin kun kaikki yhtäkkiä on mennyt siihen, että sä huomaat, että sä et voi mitään. Saparomäellä kanat on joko haudattu pihaan tai sitten eläinlääkärin kautta lähetetty tuhkattavaksi tai aika usein me lähetetään ne ruokavirastoon tutkittavaksi. Me halutaan tietää se kuolinsyy ja useimmiten se on ollut se kuolinsyy muninnasta johtuvaa, eli kanat munii itsensä hengiltä, koska ne on jalostettu siihen. Sitten nämä sorkkaeläimet eli possut ja lampaat, niin niitähän ei saa Suomessa haudata, joten me ollaan jouduttu tilaamaan semmoinen raattojen kuljetusauto ja Honkajolta on sitten tullut joku hakemaan. Kuinka paljon Onnin hakeminen maksoi? Onni, kun paino kuollessaan 500 kiloa, niin sen hakeminen maksoi 118 €. Mä itse olen käyttänyt yhdessä Panu Pihkalan kanssa tästä termiä misantrooppinen melankolia. Misantropia liittyy ihmisvihaan, sellaiseen katkeruuteen ja kiukkuisuuteen siitä, mitä ihminen on ja mitä ihminen on tehnyt. Mutta samalla tähän voi yhdistyä melankolia, eli sitä, että me surraan ihmistä. Se viha ei olekaan lopulta se keskeisin tunne, vaan se suru nousee sieltä taustalta esille. Eli me surraan sitä kaikkea potentiaalia, mikä me ollaan menetetty ihmisyydessä. Me surraan sitä, että me ei kohdella muita lajeja paremmin, että me ei olla onnistuttu elämään yhteydessä luontoon semmoisella tavalla, mikä mahdollistaisi kaiken elämän kukoistusta. Että me ollaan tuhottu aivan liikaa muuta elämää. Joten mä ajattelen, että misantrooppinen melankolia on tämmöinen portti uudenlaiseen tulevaisuuteen, missä me viimeisen surun kautta ja myös kiukun kautta tunnistetaan se, että meidän täytyy muuttua ja me voidaan muuttua ja me voidaan elää semmoisella tavalla, joka kunnioittaa kaikkea elämää. Aika monet ajattelijat on nostaneet esiin sen, että suruun voi liittyä voimakas vastarinta ja semmoinen englannin termi
resistant mourning kuvaa tätä. Ja etenkin jos surraan asioita, joihin liittyy vääryyksiä tai epäoikeudenmukaisuuksia, niin silloin korostuu se surun eettinen tehtävä. Eli se, että muistetaan ja todistetaan sitä, mitä on tapahtunut. Ja se voi olla joskus semmoinen pitkäaikaisen vastarintaliikkeen keino. Ja tätä on tuotu kasvavassa määrin esiin, että itse asiassa sureminen voi olla syvällä tavalla yhteydessä semmoiseen sinnikkääseen epäoikeudenmukaisuutta vastaan toimimiseen. Meillä on sellainen rituaali ollut ihan ensimmäisen eläimen kuolemasta saakka, että aina kun joku kuolee, niin lauletaan Niin kaunis on maa. Aurinko nousee, on kasteetta maassa. Aika on herätä, nousta ja lähteä. Kohdata ystävä kallein. Niin kaunis on maa, niin korkea taivas, soi lintujen laulusta kiva kunnas ja varjoisat veet, niin varjoisat veet.